kansalaiset, rauhaa rakastava kaikki voimansa äärimmilleen, rakentan jäljiltä, on taas joutunut raan. Jälleen kerran on sama kuluessa, hävittäen, murskaten ja murastaan. Me menemme 3. komppanian mukaan. Tähtäinvyön kohdalle, se on paras. Ihmisiä kummempia ole nekään. Lyijyä ne tottelee niin kuin kaikki muutkin. Kiväärit asemaan! Nyt eteenpäin! Pojat eteenpäin! Koko patteri, ampukaa 3 kertaa. Tunnu. Paras ryhmäjohtaja meni just. Jos menet läpi, tämä on sinun päiväsi. Se on miehet liikkeelle. Jos pääsis yksi mies lähelle. Konta. Minä menen. Täytyy saada miehet liikkeelle ja se on sinun tehtävä. Lehto! Ensimmäinen ryhmä oikealle! Paulus tälle vasemmalle! Pojat! Venäjällä ollaan. Kellä? Hietasen poika astus ulkomaille. Tästä lähtee sitä olla sitten rosvoretkellä. Rooha ylitetään. Toisesta vaan turvallisuutta varjelee, kun Karjalan laulumai. Eiks täällä päin ollut semmotti vanhoja äijä ämmiä? Meitäkin pari kuvirttalaula. Meina, nyt se vasta. On siellä porukoi meidän. Ei sukka heti. Mä sanoin niin, että sahapuru höyry. Sanoin, että 3 viikkoa, niin päästään heinähän. Jaha. Me tultiin te täydennysmiehiin. Vissiinhän majurossa ja molempia. Jaha, mitäs? Alussa vaan syö antoit natsat. Syytä me en tiedä pahaa, kun ne siellä järjestäneet samaa ryhmää. Me ollaan naapurimiehiä. Tämä ole reserviläisrykmentti. Meillä ei ole tapana sinutella varusmiestenkin kuria. Ai, silviisi. Herra luutnantti, sitähän minä vaan, että me päästään tää suentassun kerran. Suentassu.
Sotamies Sussanmia. Entä teidän nimi? Antiksi minua on sanottu koko ikää ja... Tää on tärkeä ukko. Kyllä me tullaan toimeen hain. Vielä tässä sua tahattu. Ollaan me. Oli siellä vänskä. Niin. Minä tiedän. Tässä enemmän mennä maihin noussut aika. Niin. Eläus. Ja niitä me pannaan varsin. Nonni! Vai tassu! Uusia syöttää! Anna kippää! Anna KPN olla. Ota siellä käsänät. Nyt taas toiseen mukaan. Silleen se käy hyvästi. Uusi pas! Harkolle pistoole! Et ollutkin vähän tällä sovassa. Siellä ukko entele minun mukas mies. Antero Etunen, johon meitä lomalla Vänrikin ilmoittaa. Pidä arvosta työtä. Siellä vänskä rupia. Me taas se sellaisilpana hitonkaan arvo. Silloin me ei olla täällä kuolemassa, me ollaan tappamassa. Vaan. Ota siihen tassu tuo. Syyssatteet alkaa kohta siltä. Seura. Sotamies Korhonen ja 3. päivänä vihollisen läheisyydessä miehen palveluksessa heille antamaa käsky. Pikaoikeus on tuominnut sotamies rikoksesta kummankin kärsimään. Tulta! Tuomioittelijat näkisivät, ettei armeijalla ole... Minä toivon ja minä uskon, Joonassa ole tarpeellista.
perseessä! Mitä siellä on? Kuka siellä nyt mahtaisi olla? Arakörs. Saatko tulla Niko? Otahan minä jalustan. Nahku. Juoksivat lääntä myös! Etene kuin toisenkaan! Siivoja! Herkkele! Minä pidättelen niitä sen aikaa! Vetää! Lahtinen! Jättäkää saatana lampaan! Missä Lahtinen ja konekivalo? Sillä mitään voi. En mä tässä syyllisiä voi yhtikäs. Konekivalo. Pannaan myö ketju kuntoon. Kohtahan kuule siihen vänskä. Jos sieltä nyt... Ketjun päätöksen ohja pidätti silmällä tilannetta. Tuu siellä Sihvonen minun mukaan. Minun kanssa. Ai perkele. Ponnitkin putoon vaihtuisen minulla. Tule. Mikä sillä kestää? Siellä ei musta täydet lippat. Sikäs kun me on pelää tyhjäksikäs jätelää jäättävä sekaku. Oja rauha. Peli tässä on, että... Jos sä saat laulaa, niin ajattele vaikka miten hulluja. Silleen sitä pitää mielellä tekijä. Meillä on hänen päässä varjo sattuu pienen närreen kohta. Niin me päättää tänne kuvasta. Te ette tiedä mikä odottaa. Herra kutsuu omia. Anna se taivaan ei heillä anteeksi. Niitä rupeaa tulemaan justiin. Ei mihinkään. Jää paikalle siitä. Tuo perkelehän se on tuo närreen takantti!